Meiltä kysytään usein oppisopimuskoulutuksen toimeentulosta. Oppisopimuskoulutus on palkallista kouluttautumista, jolloin työnantaja maksaa sinulle palkan. Työnantaja ilmoittaa Kevaan palkkatietosi, jonka perusteella maksamme kuntoutusetuuden työnantajallesi. Jos palkkasi jää pienemmäksi kuin Kevan kuntoutusetuus, maksetaan palkkasi ja kuntoutusetuuden välinen erotus sinulle itsellesi. Pääsääntöisesti työnantaja maksaa palkan myös koulupäivien ajalta. Jos tämä ei ole mahdollista, korvaa Keva sinulle kuntoutusetuuden palkattomien koulupäivien ajalta.